Vähän niinku miestä niinku... Empu ottaa kiinni. On. Empu ottaa paljon kovempaa. Ihan saakutin hyvä. Paljon empua aikaa olla. Ois näin. En muista. Nyt just äsken otin niitä tossa. Hyvä keisari! Runno runnoo! Hyvä! Vielä vaan! On ennätys! Istu oikein, se on vähän vaikea. Ei oikein osu jalat. Pyyhkäs tyhjää. Piikkareillais sekunnin. Mä luovutan tän sitten tuo alhaalle, ei joudun luovuttaa kello kokonaan. Te ootte tasoissa. Ei johtaa sen. Hyyty. Mennään jo seuraavia portaita tuolta. Joo. Hyvä Juhi! Tulee! Runna! Paina loppuun asti vielä. Jaksaa. Siinä se on. Yes. Ei saa. Tuntuis hyvältä. Ei. Nyt hyyty kyllä. Ei saa. Hyvältä näyttää. Loppuun asti. Paina. Kaku! Ja sitten tuurijohtaja. Mä loppuun asti. Tikka. Tässä on. Runna! Vai se siinä? Oli, siirrytäänkö me autolla? Joo. Hyyty. Ai sä haluat mennä tähän? En no mene vaan. Ei. Aloittelijamainen. Itähän tein ekassa nousussa. Joo. Runno! Oli raivoon, mutta menossa kyllä. Joo. Iskä! Aikä. Ei hapota vielä. Joo. Tulee!
Joo. Tulee. Aina Silli. Hei. Nyt. Ihan tässä. Tulee! Lisää kelloa! Tulee kovaa! Posti! Tulee! Hyvä! Oi. Kyllä se saa. Otti se eka. No, eiköhän se ottanut. Ei tuu enää. Mä katkasin. Oli kyllä kova spurtti. Tää niinku tuli kovitellut. Jaa, Juha ottaa vai? Juha. Ai, ehkä se on parempi, että saa. Siitä lein. Laita siihenkin katon. Joo. Missä se on? Tuolla. Joo. Ei oo paljon enää. Viimeinen. Tuo sussu. Ja siinä. Ja siitä saman tien vaikka. Mulla on niitä. Paljon. Tulee loppuun asti, jaksaa! Samalla rytmillä vaan. Mulla on nyt uusi sitten. Joo. Hyvä Karo! 25 kerrosta! Yes! Hyvä! 227. Ei oo enää paljon! Hyvä! Nyt on loppukirjain paikka. Nyt on viimeinen kerros, siitä lähtee. Hyvä! Tulee! Tulee, loppuun asti. Ei hyydy! Hyvä Karo! Tulee. Vai pyöriminen ei oo kovin hyvä. Hyvin. Hyvä.
auttaa toimivat, että pystyisi pikkusen kauemmin jonkin sortin niin rytmiin pitää. Koko ajan. Mä oon tällä hetkellä kaadun. Oi! Mitä kaadun? Pieni liu. Iskää, iskää! Kaikki! Se oli tähän tauko. Joo. Niin. 30 sekkaa mun takana. Aivan. Menee! Kaikki! Hei, ihana nähdä, että pirstellä. Hei. Tossa se melkein on, mutta se puuttuu ää. Joo. Yeah. Vähän liikaa kauan. Muistamassa. Täällä ei ole kyydissä nainen. Se veli valmentaa nuoriso MM-hommia yleisurheilua. Ai mitä nuoriso? Leimasimme vaihto. Joo, vaihto. Kestävän, kokeillaan nää. Joo, noilla kyllä painaa! Saaks sä silloin, että toisit noina tilkkuja? Saa. Ja hyvät rytmi. Hyvä rytmi.
No niin, sitten pohjat tähän. Tässä nyt pohja-aika tällä kelillä. Lennäkös toi askel, se tulee tänne taas. Jalka. Niin on. Se on varmaan ihan juoksuteknisesti kaikkea. Onko tässä pelkästään oikealla puolella kaide? Oh. Joo. Eli oikea käsi vapaa. Se vaihtuu tosta kun kurvi kääntyy. Okei. No niin, nyt istua! Tällä kasvia. Joo. Hei vaihda sä liikkumies viimeisenä niistä maaliin. Joo. Tässä mä aina viime. Ja tullaan vielä kovaa. Hyvin virkistää tämmönen pieni sade. Ainoa vähän haistaa näkyvyyttä. Kisapaita kuivuu nopeasti. Niin tuo riimi joo. Niin tuo, kyllä. Tulee! Runno! Tää on siis nyt kyllä hyvä rata. Nyt sopii! Älä mene. Hyvä! Tulee aika hyvän näköisesti. Alahdelle porukan paras leihnos. Tässä on puolet vetänyt yli siitä. Joo. Mulla oli niinku vähän Tuleeks vielä joku? Tulee, mutta se jää sinne johonkin autolle. Mitä helvettiä? Mulla oli vähän liika pieni vauhti tohon tai niinku harppeliseen. Joo. Liika hidas. Välillä piti vähän kiihdyttää lyhyemmän askelin. Mulla ei kenkä auki, niin piti palata uudestaan ottaa. Joo, pitäisikö sammuttaa? Tää voidaan 2 mennä alas, minuuttia käsketään mennä. Jopia laittaa toi veimasin tohon. Joo, ne on siinä vasemmalla, niin sanoo hyvin. Joo, nyt tulee. Tulee. Joo, ja tuossa näytäkin. Tulee! Paina! Ennen nähty! Tässä! Mut älä mene ylimerkistä. Leimas. 10 sekkaa lisää aikaa, tuli sadetakki päälle. Ja persemäärä.
mutta mua ennen. No niin, sieltä tuli. Mä otan kiinni. Joo, anna mennä. Joo, kyllä nyt pitää Se on käytännön järjestys, niin lähdekö sä Toisinpäin. Varmaan lähdetään. Kyllä se ottaa molemmin päin. Joo, se on kerran kokeiltu. Se otti kyllä. Joo. Onneksi. Miksi se toi meet tohon? No ihan sama. Tää on tosi viehtaa, kun se oli tosi liukas. Eikö se ollut seuraava? Menettekö te? Me mennään Karon kanssa vikana. Joo. Menee! Runnan ennätys! Varokaa nyt oikeesti, että ei kaadu eikä. Niin, mutta varmaan tosta Että varovasti ne keillä on lenkkarit, Ei että tos oikein kahta Joo. pysty kunnolla menee, se on niin korkea. varmasti. Joo ei. Se happo iski. Ja tässä jos alkaa loikkumaan, niin se voi olla vähän vaarallinen. On niin nyt kun noin liukunut. Nyt vaan! Oi. Yes. Ja runno loppuun asti! Ei lipsu! Vielä vähän. Mene! Loppu. Jatka! Tässä. Yes. Loistava. Hyhdyin jo heti tohon ennen juoksupätkää. Hyi vittu. Hyvä. Aurinko paistaa ja vettä sattuu. Tää sivuun vaan hetkoa. Tulla vaan loppuun asti. Syyt. Kyllä tulee. Tää on pitkä. Hyvä. Kuulata. Ylös! Kesäpäivä Kangasalla. Oh, Guru pummas. me ollaan tässä sateenkaaren kohdalla. Älä tuu! Ylös vaan! Vielä vaan vähän, loppukiri. Odottakaa siellä ylhäällä loput. Odottakaa ylhäällä. Vaikka siellä ei olekaan sateessa, niin joudun. Nyt tulee! Älä tuu! Runno! Loppu sinne, loppu vielä! Vielä yksi! Hyökkää! Mä olin tässä! Kyllä briljantti keri. Aurinko paistaa, vettä sataa ja happo hellii herkkiä mieliä. Kuru, sieltä tulee! Anna mennä vaan, loppu vielä! Mene! Siinä! Eikä vähän... Ootteko te aikaa ottanut jo? Ei oo vielä. Oikein saa. On vähän hektistä, jos meitä nyt ottaa vielä. Se on tossa. Hyvä. Vielä joku. Teemu tulee ja sit tulee sut syömään. Mä ymmärsin, että Juha mene sinne. tohon väliin olisi ehtinyt. Sarkkisen jälkeen ehtii tulla alaspäin, jos haluaa. Ennen kuin juoksua. Niin menee ylös. Aloitit se juon kovempaa kuin mä. Hyvä, tuu!
Äkkiä pois sateista, tonnissa on kuivaa! Tuntuu niinku ois isompikin mäki. Niin. Joo. Kävelyjuoda. Ei pysty. 1,6. Ai niin, täältä saa. Kello oli 6. Loppuun asti tää on leimaus. Jumala. Hyvä, siitä vielä yksi. Ylhäällä, ylös. Siinä! Vielä ylös, vielä yksi. Vielä loppuun ylös vielä. Jaksaa ja kurottaa! Hyvä. Tämä äsken. Tos korpi. 5-9 oli mulla. Kela on 06. Mulla. Mulla oli 109. 5,9. Nyt vaihtakaa leimoja, tulkaa tarkistaa. 5,9. Joo, se on se minuutti. Minuutti. 5,9. Okei. Sä lähit kyllä tosi hyvin. Näytti hyvä. On siellä. Te lähitte kumma. Rullaa. Se oli aika mielenkiintoista. Siinä huomasi, että Sikku parina osua männyttää sillä, että sitten tämä vaan tutkuttaa samalla vauhdilla koko ajan. Ja se oli vielä
toi loppu menee. Siis Niin menee. se menee ihan, mulla menee ainakin kävelle. 1.04. Sieltä. Iske! Hiittaa! Kantta arkkuun! Tulee! Varmaan vielä tuo alkumetri teille aika. Joo. Mä olin ihan täysillä. Menikö sä? Et. Sulla tuli hyvin tää loppu. Joo. Syöksyy. Yes. Mikään ei kuulu kenenkään puuttua noin kovaa. Mitä Juha puhuu äsken. Se oksentaa. Tulee! Punnertaa! Joo, mä luulisin, että mä olin varmaan 5 sekkaa perässä ennen loppuja yritkään, mutta... Ei tunnu pahalta! Hyvä! Loistaa, Kuru! Yes! Puskee! Kiskoo! Runno itses kuolio! Nopeesti! Tulee! Joo! Ei, tulee kiinni, joo! Loppuasti, Juokse! Kiskoo! Loppuasti! Loppuasti! Joo! Oi, nousee! Jopi tulee. Kiskoo! Hyvin tulee! Nyt on kova! Huikee! Nyt oli täysin liikku. Nytkähän syöksy. Nyt oli nappi. Tulit kovaa. Nyt oli nappisuoritus kyllä varmaan. Noniin! Tulee!
Siellä tulee! Antti on ylös ja eteen. Souda, souda! Ei ole enää paljon! Loppu asti! 10 jäljellä! Sitä vois harkita. Lopuski, että vaikka tää on jyrkkä. Rappusit on sen verran lähettäin. Mäkin pystyn semi tehokkaasti vetää sitä kahta. Joo, siis näki, että mennään ihan ikenillä, mut silti vauhti oli hyvä. Jos noin maastopätkätkin, niin kyllä suunnistajana niin uskaltaa pitää vauhtia siinä ja osaa hakea sen mihin astuu. Niin mä luulen, että monella muulla voi olla sitä, että ei uskalla vetää siinä niin kovan paukut riittää. Poriston vaihtoakso. Ai saatte. Mut silti toimii. Paljon maksaa parista. Voiko me ruveta lähtemään? Niin, se on joku vajaa tai vähän yli puolet siitä koosta. Joo, eikä nopeasti. Tai puolet ehkä. No niin! Iske Arturi! Kyllä musta yhtä dramaa viime. Mene! Joo! Mä en muista myöskään, mutta mä tiedän, että paremmin mä oon vetänyt nyt. Joo, siis samaa kanssa. Mä olin viime vuonna niin ihan mä oon nytkään tämän kovan kummalaisessa. Millaista ootko sitten treenannut? Mitä? En suorasti Niin en mä tiedä, kun niin joku millä treenaa ihan ihan tosissaan, niin se on ihan ylivoimainen. Alapäille tuossa 5 kuukautta ja siitä sitten. Tässähän reenataan ensi vuotta varten hyvin. Niin. Sekin on mahdollista. Kerran vuodessa käy tälleen. Ajattelin muskomassa sen verran käydä, ettei kai. Mene! Vai Juha! Tässä tulee ensin, mutta en mä halua mennä tänne. Joku lähtee juoksemaan. Ei saakeli. Pelottavan kova. Ois aika kovaa, kun keskeytti siinä se aulan. No en mä viitti. Kovan nousun jälkeen. Joo. En mä viitti. Vaikka en mä ehkä varmaan käy edes vaikka. Mene! Lentoaskel! Muutenkin mennyt vähän mitä mennyt. Voisi oikeesti sen vikauttaa vaikka kävelle ja niin. Kattelis maisemia. Niin, paljon sumpit siellä. Näköala päässä. Läppiä. Selkeä. Loppua jo 10 minuuttia. Lähtee harppumalla. Mitä järjestyksessä? Tulee, muuten häviää! No! Artturi, tonne! Tässä kuvapiiriä. Noniin. Tää on myös kuvaltiin. Ampumallinen paremmin. Nyt meni paremmin, joo. Runna! Sen 4 takaa. Takaa tullaan ja! Helposti. Ihan niskassa nyt pitää iskeä! Runna! Paina! Oli se ihan Käsillä tehokasta rajusti. tälläkin kertaa kyllä. Kunnolla! Hyvä! Syöksy! Ollut tuohon loppuun. Tulee! Siellä jaksaa painaa! Hirvistäen! On vielä paras kontto. Otit melkein. 4 kertaa. Ja Sarkkinen! Noniin! Tulee! Pois kameran edestä. Kuru, sä kamera edessä, me oikealle. Asian toinen. Tiukasti loppuun! Vedä! Teemu! Tule! Kaikki irti reidästä! Runno! Ja syöksyy! Onko jollain laastarit, että sinne on?
Ei nouse enää pohjaan. Ai, näytti sillä, että nyt alkaa pohjaan. Jos tulee jotain tuuliseska, niin räätää jossain vaiheessa niinku ideaa tilaa. Sampo ja Kara sanoi, että tässä oli just Hatstores. Jaa, tämmönen. 20% sen kaikki tuotteet. Sampo on TD-lätsä. Niin se voisi olla esimerkiksi semmonen niinku mitä... Täällä mennään kans niinku näin. Toi on vissiin... Kyllä tuossa kenkän vastuu komiasta. Kyllä. Niin, että tää on taas semmonen kohta, mistä on hieno kuva maskuun. Ei vitsi, tää on maagisen näköiset kohta. Oot sä ikinä ollut tää? Oh. Ihan En mä niin, ethän sä oo tuurilla ollut, mutta käynyt muuten juokseessa. Joo. Nää on ihan kiva. Niin, jopi. Ai niin, että jos tilaisi jotain TD-lakkeja vai? Niin se mikä sämpylä on se musta, missä on keltainen TD-logo. Niin se on Hatstoresta custom tehtynä. Joo. Jos joku kimppatilauksen laittaisi tossa, kun siellä on nyt vissiin kaikki 20% alas. Joo. Joo, ostan heti. Se on ihan siisti lätsä ja se logo on niinku... Se on se brodeerattu vai mikä se on se? Varmaan brodeerattu, joo. Niin silleen, että se on tosi laadukas. Ai helvetti, sinne porukka laskeutuu alttarilla. Lähti kyllä, mut Joonaskin Siellä hyysi. Pete vetää kahdella jo. Joo, nyt vetää kahdella, joo. Oi! Arturi on kyllä henkistä peliä nyt. Joo, hiilostaa. Paljon niillä oli ero? 4 sekkaa Arturi hyvä. Varmaan sekunnin tai 2. Lähin niin. Ettei tiedä vaikka se hävinnyt. Ei saa silaterille painaa kovin kevyellä. Ei se oo kyllä. Tulee! Jotain on tehty väärin, jos se on vielä. Tulee! Tää näyttää hyvältä. No, Kirikaro! Joo. Jaksaa, ei hyydy vielä. Vähän matkaa enää. Iskeiskö! Nyt kaikki! Hyppää lätäkkö! Ei hypännyt. Vielä tulee. Vielä! Viimeiset portaat tällä Helppoa! viikonlopulla. Vielä tulee. Hyvä. Hyvä loppua. Ei oo kyllä se. Se oli 1-5-1.
Seuraava me alkaa jo kakkosaamulla. Me jäädään odottaan, että menette. Meitä tulee täältä useampi. No, me odotetaan. Mäkin haluan kokeilla, mutta en mä juokse, enkä mä vedestä. Tää on oikeesti niin raju nousu, ja se tuntuu. Muut on ihan ok, mutta se on marka, mä pelkään, että mä liukas. Tää portaat kauhean liikaa. Mä oon käynyt täällä ennen. Antaa mennä vaan! Sulla on hyvä vauhti, nopeammin meet kuin 2 edellistä. Niin meneekin. Tuu vaan siihen mitä. Otetaan saada, kun tullaan ylös, niin otetaan aina. Tää on tietysti kivu, ettei aina perus. No nostettiin se niin raskasta, ei se tunnusta soittaa. Katsokaa tuohon kalliossa siellä. Kato, äiti kuinka lujaa toi tulee. Äiti kattokaa kuinka lujaa toi tulee. Kyllä se menee tänne. Siinä on tuo suunnitelma, millä ne tuossa ottaa sen ajan. Enkkaa kehiin! Älä Valtteri, älä. Mikä tässä on? Jonkun tämmönen, mikä toi on? Mikä? Toi. Mikä? Missä? Ei kun on tossa. GoPro. Tuo on parkin vielä. Eikö tää niin kuin rahaa? Otetaan tuolla niinku ihan siellä tornin siellä huipulla. Joo. No niin, pikanoussu! Vähän no. Iskää! No niin, Aku, nyt mennään! Painaa! Hyötiä vaan!
Iske. Paina, ota kiinni, ota kiinni! Tulee! Ei vittu. Otetaanko se ratkaisu jo? Runtata se, ei voi lievälirunkilla. Tuossa oli tasaisella, koitin tässä tasaisella vaiheella. Se oli just tuolla kiinni. Yritin mukavasti juottaa, mutta